He ovat likosterit tie 4, mutta varo, heillä on hyviä taikavoimia, joten varo, Voldemort herrani. Kyllä, varon varmasti. Avare che vostra! 5 vuotta myöhemmin luulen, että Sirius sanoi Voldemortille, että he ovat likusteritiellä. Harry, äiti ja isä eivät tienneet siitä mitään, mutta he ainakin tiesivät sen, ettei Sirius pettäisi heitä. Mutta nyt Siriusta on rangaistu ja hänet on viety Azkabaniin. Näytämme nyt miten. Tee! Miten paha minä olen tehnyt? En kai vaan joudu tuonne. Azkabaniin. Joo, kyllä. Ja vielä kaaleissa. Jouduin kahleisiin. Klang. Ding dong. Kling klang. Ding dong. Harry lähtee etsimään Siriusta välittömästi. Hän ottaa myös 2 kaveriaan, Hagridin ja Dumbledoren mukaan. Ja myös he lähtevät Fat Lady mobiilillaan. Me lähdemme nyt. Olemme perillä. Tässä on Siriuksen selli. Odotun suojelius! Puff! Alhomora! Siellä on Sirius! Terve! Auttakaa minua! Tietysti. Alhomora! See your nice song all day long at Hogwarts. Minä olen Voldemort. Oli kiva olla täällä. Minä olen Peter Piskuila. Oli myös hauskaa. Päätähtenä ei, kun toisiksi päätähtenä on tosi kiva, mutta silti kaikki saivat hyvän roolin. Olen muuten Harry Potter. Minulla oli muuten hauskaa paitsi se kahleissaolo. Oli myös kiva olla mukana, olla Dumbledore. Hienoa olla. Minulla on vielä konnankoukku ja mielestä se Severus Kakkarosta varten. Missäköhän hän on? Ja muuten olen James Potter. Hagrid. Hagrid mä oon. Hei.